Moi kaikille! Täällä jälleen Salla. Niin. Viime videolla tosiaan. No. Tosiaankin. Niin. Viime videolla tosiaan niin muutti tämä Nikolai Sakamoto tuli nuoreksi aikuiseksi ja muutti pois. Ja nyt sitten pelailin tässä vähän itsekseni ja nyt sitten hän synnyttää Amalia synnyttää. Joo. Amalia synnyttää. Ja en yhtään muista tulla lapsen isää, mutta se nähdään sitten tuosta. Kun tästä vauvasta tulee, tai vastasyntyneestä tulee vauva, niin nähdään siitä sitten. Tuleekohan nyt kaksoset vai yksi ainut, koska täällä on linja tässä taloudessa. Niin, mahdollistaa kaksosten syntymän. Joo. Eikä. Ponnista. Synnytä, synnytä. Ai jabo. Niin, Yashona. Synnytä. Elikkä hänestä tulee poikaa. Ja Eero. Aina. Okei, tuli yksi. Selvä. Selvä. Nähdäänkö meitä äärästä täältä, mutta katsotaan nyt Nyt me ei varmaan täältäkään vielä nähdä. Vasta siinä, kun se on vasta syntynyt, niin jo täältä. Elikkä se on Elomaa. Sen nimi näköjää. Selvä. Laitetaan tuonne itselle tuonne ylös. Eli Elomaa. Tuo lapsen nimi. Elikkä Eero Elomaa. Noin. Eero Elomaa. Annetaan sen sukunimi heti siinä, kun se tulee sitten ikääntyy, niin. Siihen sitten heti sitten. Eli halaa. Ja juttelee ja keinotaan ja sitten pussa otsalle ja sitten imetetään vielä se sitten. Siinä. Ja katsotaan, luotetaan Seuraavaksi. Eli Elomaa on tämä. Ilmari Hakkarainen. Panka Eeli Nykänen. Koskela. Mä täällä Koskelaa, katsotaan. Koskelan sukunimi. Kun tää kellään Koskelan sukunimeen. Niin Koskela. Katsotaanpas nyt Koskela. Koskela.
ei täällä näytä olevan. Koskela. Joi, on täällä Koskela, joo. Ei Koskela ainakaan. Koskela on hylätty. Entäs sitten onkohan Nykänen? Onko sen nimistä täällä vielä? Tässä suvussa. Nykänen. Katsotaan. Nykänen. Onko tää Nykästä? Nykästä. Nykänen. Ei tarvitse olla Nykästä. Joo, ei. Eli Nykänen. Nykänen. Joo. Silloin tuo Nykänen tuolta sitten. Jep. Kuinkas näillä on Tenavilla tämä koulujutska? Juttupi. Sä oot tehnyt läksyt. Joo. Ootte tehnyt läksyt. Ja sulla on vielä yksi taito vielä pitäisi saada, eli videopelit. Eli jos saataisiin siihen videopeleihin, niin kuin... Tai jos sä pelaisit nyt mieluummin, saataisiin sut yllä... Saisit... Jos sä saat paremman arvosanan, niin saisit muuttaa pois kotoa sitten. Sitten. Joo. Pelaa. Ja sulla on. Joo. Joo. Nice. Kuka täällä nyt soittelee? Joo. Me voitais mennä kyllä tuonne kiinnokkuun teini. Pois lähtee, mutta... Ei nyt kumminkaan. Sitten, mitäs sulla on? Sulla on energiaväissä. Voisit mennä tuoda nukkumaan täällä hetkeksi. Ja jees. Ja täällä on ihan jees. Joo. Jepulis. Tää mitä sitten Läpi. Merirosvon kielin päivä. Okei. Eläinkeksejä. Joo, ja... Sä voisit tuonne vaikka tappaa. Heitä vettä. Noni. Joo. Noni. Ja sitten Tiina, joo, ja sä oot vielä sen koneella. Niin, kun sä saat tehtyä sen, niin me tuonne sitten vessaan. Ja. Niin Nykänen. Nykänen. Lähetä iloinen tekstiviesti sille Nykäselle.
Ja mitenkäs täällä on nyt sitten? Sä et nyt ihan saanut sitä kolmoseen. Jos nyt kumminkin yrittäisit saada sen. Kolmoseen siinä. Niin. Sinnittele, sinnittele. No niin, no niin. Noin, hyvä. Enempää ei tarvii. Se siitä kolmoseen ja mitäs täällä on? Tää kumminkin pitää olla vielä tuo saada tosta elikkä motoriikkaa, sosiaalisuutta, luovuus, älykkyys. Voisi tulla tänne vaikka piirre, vaikka ajoneuvo. Ja hän voisi kans tuota. Mites täällä nyt on tuota luovuus, motoriikka, sosiaalisuus, karisma. Voisi kans tulla tänne vähän piirtelemään piirret muotoja. Ja hän voisi syödä. Ja mitäs me kokkaillaan, okei. Me kokkailemaan. Kokkailemaan. Ja korjauspalvelu. No niin. Kokkaa. No, monta. Joo. Ihan. Sivappa. Pidätellut ruoka pois. Tätä. No niin. Mata. Sitten syö tuosta. Noita. Ja. Sitten mitä jos täällä on sitten nuo. Sulla on nälkä mies ja. Joo, sä oot väsynyt. Selvä. Okidokidoki. Sitten tota. Voitais kutsua nyt tuo Nykänen, Viili Nykänen, tänne. Kutsu hengailemaan. No niin. Jeps. Mäpäpäpä. Kyllä vaan. Ja. Ja tuolta noin ja. Ja. Tätä pilittaile iskurepliikki. Ja kerro sisäpiirivitsi. No, kukas tää on? Nikolai. Sakamoto. Kömp. Jopap. Kutsu sisään.
could be. Oh. Pero esta paiva. Yo. Estaría segura lo más. Yes. Sitten flirttailee ja sinkku, vaikka sille ei mitään väliä ole yhtään. Läppi. Jeps, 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 jeps. Mäs syleilee. On uutta ideaa. Ja lähentele. Vor Boca Chapate. Shefflet Sacrinario. Sacrin Meshka Train. No name. Vorb. Twimp. Sacrinep. Slande Shwema. Nea. Niin mennään nyt tänne tanssiaisiin. Mä poiketaan tuosta haasteesta No niin, elikkä. Tää lähtee sisältöä, kuketaan valvoja, okei. Okei. Tää on Ritvik. Sisimutsi. Probe. Tuona Talla. Kemma Sarma. Tää. Eli Harju. Kemma. Sarma. Ja sit täydyn. Tanssi. Ja sit täydyn. Suutele käsiä. No niin. Ja saa nyt siellä olla. No, hitto. En mä saa tuota vaihdettu varaa. No. Kesken kaiken ollenkaan, mutta. Jaha. No, oho. Tarja ruusua. Joo. Sula.
Oh, se proprio te la vesti. Che bello, cubia. Waxa. Le menti te lian. Tre hijos tuksesta. Loima. Dota vet. Noi. Osva. Non lo sai, mica Simpson. Tätä selville ja hänen ihastus. Ja sitä yrittää sitten iskeä. Ei se näyttänyt yhtään mitään. Okei. Ei sitten. Doroi. Shiba Vimpa Vimsklapino. Joo joo. No joo, piino, piino. Suma. Sibo. Roshi Bama. Vimpin. Naya. Vinkoya. Sarabiksu. Ok. Mennään vielä jatkoille. Katsotaan. Mikä tää kehkeytyy. Nellä sitten. Tarja ruusua. Joo, ja... hauskasti. Amuki Gaba. Piivisestä säästä. Jaba! Noin. Joo. Tiduambik? Oh, mä olen myös siitä työttäneen. Joo, no niin. Ne saa olla siellä. Tai tuonne ja saa olla tuolla. Tänä. Palaillaan tänne vielä ja... Ja. Tää sulla on vessa, että... Me vessaan. Mene vessaan. Hopi. Ne ja sä sitten suihkussa. Okei. Ja sitten. Mä menet sinne ylös sitten suihkuun.
tänne näin. Ja tuonne. Metekavessaan. Ja sitten suihkuu sen jälkeen. Noin. Joo. Ja sinne suihkuun. Seuraavaksi. Ja. Täällä on joo. Jep. Kyllä vaan. Täällä on tota... Noin. Tarpeiden hoidos täyttämisessä. Noin. Eero täyttää tänä vuosia, okei. Elikkä... Mä saan sitä... ikäännyttää. Mulle täällä on muuten... pinnasänkyä ole. Mä pitää hommata tänne. Pinnasänky. Bäh. Ei kiitos, ei mitään. Ei, mä osaan nää hommat. Mä tarvii yhtään mitään niinku... Se oli penaali. No joo. Janika Yyrinä. Okei. Pinnasänky. Tää on tääkin tota. Tää joudutaan ostamaan myös. Ja se, laitetaan se tuohon ja sitten laitetaan tämä. Mutta joo, ei tuota, vaan otetaan tuota. Tää on tämä. Mieluummin. Voisi laittaa tähän kohtaan. Noin. Ja sitten tuo pinnasänky. Tuo tuonne tavaraluetteloon ja otetaan täältä sitten pinnasänky. Täältä nää pinnasänky. Noin. Nonne. Pinnasänky. Siinä. Ja päivitetään se. Annetaan siihen tota, linnut. Niin. Joo. Pas tänne juttelemaan. Pikkuveljelles. Pikkuveljelle. Jeps. Mitenkäs täällä on tilanne? Rohanna, Eclair, Claretia. Elli. Yhä yhteen, ei hassumpi, okei. Okay. Joo. Okei. Selvä. Tuppas nyt tänne. Noin. Ja vois tota nukkua tuossa. Tänne pitää. Katsotaan, mitäs täällä on tää kalenterihomma.
Se on tuossa joo. Eli lopetellaan tätä videota sitten tähän. Kun käännetetään tämä Eero tästä. Tarvitaan tuota muuten joo. Tuota. Tarvitaan vielä sitten. Tarvitaan täältä tuo tämä. Tää me tarvitaan. Tase ihan. Pistetään se tähän. Kootaan. Ja, joo, pistetään se tähän näin. Tuohon noin. Noin. Noniin. No siinä. Jep. No niin. Nimetetään se ja... Joo. Mä siivotaan tuo tuosta vielä luuttaan. Ja sitten voidaan ikäännyttää tämä Eero. Varataan se heti tuo oikein sukunimiselle. Elomaasi. Änpi. Ja... Ovan oito. Ikäänny. No niin. Ikääntyy. Siinä sitten. Pim. Eero Elomaa. Ja mikä se on? Rauhallinen, okei. Hän on rauhallinen. Selvä. Ja mä asun hetki yhdessä. Ja lopetellaan tätä videota sitten tähän. Ja joo. Eli tykkää. Pilkuttakaa ja kommentoikaa mitä piditte. Ja se on seuraava kertaan. Se on Salla ja moi. Kiitos kun katsotte. Moikka moi.